Oppitunti 1. Julkisen liikenteen tiedot. Pysähdyspaikoilla oleva tieto on usein todella hyödyllistä. Kyllä, se voi ohjata matkustajia reiteistä ja aikatauluista. Hienoa. Onko tiettyjä aikoja, joista minun pitäisi tietää ruuhka-aikoina? Ehdottomasti. Ruuhka-aikojen tietäminen voi auttaa sinua välttämään ruuhkaisia busseja tai junia. Siitä on hyötyä. Se myös tekee matkustamisesta nautinnollisempaa, kun siellä on vähemmän ihmisiä. Kyllä. Tarkistan aina aikataulut ennen lähtöä. Pidämme silmällä liikennepäivityksiä matkoidemme aikana. Samaa mieltä. Se tekee matkoistamme sujuvampia ja tehokkaampia. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan kaupunkiin kaiken tämän tiedon kera. Oppitunti 2. Paikalliset puistot. No, siellä on Bellwoodin kansallispuisto, se tunnetaan kauniista poluistaan ja maisemistaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan patikointia luonnossa. Kyllä. Puistossa on polkuja kaikille tasoille, joten kaikki voivat nauttia siitä. Täydellinen. Pystyn löytämään kokemukseeni sopivan reitin. Lisäksi näkymät ylhäältä ovat henkeä salpaavat. En malta odottaa, että pääsen näkemään heidät. Luonnolla on aina tapa virkistää henkeä. Suunnitellaan yhdessä päiväretki Bellwoodiin tutustumiseen. Haluaisin sen. Se on loistava pakopaikka kaupungista. Olen innoissani voidessani viettää aikaa ulkona kanssasi. Oppitunti 3. Sosiaaliset vihjeet. Hymyilevät kasvot tai printtivirne heidän huomautuksensa jälkeen voivat viitata ystävällisyyteen. Kyllä, se on tärkeä sosiaalinen vihje. Se auttaa luomaan positiivisen sävyn keskusteluihin. Täsmälleen. Se osoittaa, että henkilö on helposti lähestyttävä ja avoin. Huomaan, että aito hymy voi murtaa jään missä tahansa tilanteessa. Täysin. Se luo kutsuvan ilmapiirin ja rohkaisee vuoropuheluun. Muistakaamme käyttää näitä vihjeitä, kun tapaamme uusia ihmisiä. Ehdottomasti. Sillä voi olla suuri ero siinä, miten olemme yhteydessä muihin. Odotan innolla, että pääsen käyttämään näitä vinkkejä seuraavassa sosiaalisessa retkessämme. Minä myös. Positiivinen vuorovaikutus voi johtaa suuriin ystävyyssuhteisiin. Oppitunti 4. Illallinen menestys. Kyllä, tein. Kesti hieman odotettua kauemmin, mutta löysin kaiken mitä tarvitsin. Se on hienoa kuulla. Mitä teit illalliseksi? Päätin kokeilla uutta paistamisreseptiä, jossa on paljon tuoreita kasviksia ja kanaa. Se kuulostaa herkulliselta. Onnistuitko saamaan kaikki ainekset? Täysin. Löysin jopa ainutlaatuisia kastikkeita lisäämään makua. Rakastan, kun olet luova keittiössä. Mikä on salaisuutesi? Uskon, että ennakkosuunnittelu teki tällä kertaa suuren muutoksen. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa välttämään viime hetken stressiä. Täsmälleen. Odotan innolla, miten se käy. Oppitunti 5. Matkakokemukset. Ulkomailla matkustaminen on aina ollut minulle seikkailu. Entä sinä? Oletko ollut jossain jännittävässä viime aikoina? Olen käynyt muutamissa maissa, mutta haluan tutustua vielä enemmän.
Se on upeaa. Jokaisella maalla on oma ainutlaatuinen kulttuurinsa ja kokemuksensa. Olen samaa mieltä. Viimeisin matkani oli Italiassa, ja se oli unohtumaton. Italia on ihmeellinen. Ruoka ja historia ovat yksinkertaisesti uskomattomia. Kyllä. Kokeilin tehdä pastaa tyhjästä tuon matkan jälkeen. Se kuulostaa hauskalta. Ruoanlaitto on loistava tapa elää matkamuistoja. Suunnitellaan yhdessä matkaa joskus, se olisi niin hauskaa. Oppitunti 6. Matkan valmistelu. Selvä, teen sen ennen kuin lähdemme. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi tietää ennen lähtöämme? Kyllä, muista tarkistaa määränpäämme sääennuste. Hyvä idea. Se voi todella vaikuttaa siihen, mitä pakkaamme. Myös paikallinen kartta tai navigointisovelluksen lataaminen on hyödyllistä. Se on hieno vinkki. Eksyminen voi olla melko turhauttavaa. Täsmälleen. Suunnitellaan myös matkareittimme, jotta voimme maksimoida aikamme tutkimiseen. En malta odottaa. Ennakkosuunnittelu saa kaiken tuntumaan organisoidummalta. Tulemme tekemään upean matkan yhdessä. Oppitunti 7. Korruptiokysymykset. Korruptio on vakava ongelma monissa maissa ympäri maailmaa. Kyllä, se todella heikentää luottamusta hallitukseen ja instituutioihin. On olemassa useita erilaisia korruptoituneita käytäntöjä, joita voi esiintyä. Täysin. Lahjonta ja kavallus ovat vain muutamia esimerkkejä. On masentavaa nähdä, kuinka se vaikuttaa jokapäiväisiin kansalaisiin. Kyllä, se voi johtaa eriarvoisuuteen ja peruspalvelujen puutteeseen. Korruption torjunta vaatii vahvaa johtajuutta ja avoimuutta. Olen samaa mieltä. Tietoisuus ja koulutus ovat myös elintärkeitä näiden ongelmien torjunnassa. Jatketaan keskustelua tästä aiheesta. On tärkeää, että kaikki ymmärtävät. Oppitunti 8. Työmatkakokemus. Menitkö tänään bussilla töihin? Joo, liikenne oli niin huonoa. Se kesti paljon kauemmin kuin tavallisesti. Voin kuvitella. Ruuhka-aika voi olla niin hankalaa. Täysin. Toivoisin tehokkaampia joukkoliikennevaihtoehtoja. Olen samaa mieltä. Luotettava järjestelmä helpottaisi paljon työmatkaa. Toivotaan, että he parantavat sitä pian, se on välttämätöntä monelle ihmiselle. Sillä välin meidän pitäisi löytää tapoja tehdä työmatkoistamme nautinnollisempaa. Kyllä. Ehkä voimme kuunnella podcasteja tai äänikirjoja matkoillamme. Hieno idea. Se varmasti nopeuttaa aikaa. Oppitunti 9. Taitojen kehittäminen. On tärkeää kehittää taitoja säännöllisesti. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Mihin taitoihin keskityt? Pyrin kehittämään viestintä- ja johtamistaitojani. Ne ovat välttämättömiä. Niistä voi olla hyötyä sekä henkilökohtaisessa että työelämässä. Täsmälleen. Uskon, että jatkuva oppiminen on kasvun avain. Keskityn ajanhallinta- ja organisointikykyihini. Ne ovat myös arvokkaita. Ne auttavat olemaan tuottavampia.
Pidetään toisiamme motivoituina taitojen kehittämismatkallamme. Täysin. Edistymisemme jakaminen voi johtaa vieläkin parempaan. Oppitunti 10. Rantasuunnitelmat. Ajattelin mennä tänä viikonloppuna rannalle. Se kuulostaa hienolta. Entä jos liityn joukkoonne? Ei ollenkaan. Mitä enemmän, sen hauskempaa. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan veden äärellä ja nauttimaan auringosta. Täsmälleen. Se on mukava tauko kiireisistä aikatauluistamme. Onko sinulla erityisiä suunnitelmia, mitä teemme rannalla? Ajattelin, että voisimme tuoda välipaloja ja ehkä pelata rantalentopalloa. Se kuulostaa hauskalta. Rakastan aktiivisuutta ja ulkoilusta nauttimista. Varmistetaan, että pakataan kaikki mitä tarvitsemme täydelliseen päivään. Oppitunti 11. Kirjaston näkemyksiä. Olen todella oppinut paljon viime aikoina lukemistani kirjastokirjoista. Se on upeaa. Millaisia kirjoja lainaat yleensä? Nautin kaunokirjallisuuden ja tietokirjallisuuden sekoituksesta. Jokainen tarjoaa erilaisen näkökulman. Olen samaa mieltä. Fiktio antaa sinun paeta, kun taas tietokirjallisuus opettaa arvokkaita opetuksia. Täsmälleen. Pidän aina tärkeänä tuoda kirjat takaisin ajoissa. Se on hieno tapa. Se varmistaa, että muutkin voivat nauttia niistä. Lisäksi kirjojen palauttaminen ajoissa tuntuu palkitsevalta kuin pienen tehtävän suorittaminen. Täysin. Onko sinulla suosikkikirjaa, jonka olet lukenut kirjastosta? Kyllä, yksi, joka muutti näkemykseni elämästä kokonaan. Oppitunti 12. Rantarakennus. Ajanvietto rannalla on aina virkistävä kokemus, eikö vain? Täysin. Aaltojen ja auringon äänessä on jotain maagista. Siitä puheen ollen, onko sinulla vinkkejä tukevan hiekkalinnan rakentamiseen? Kyllä, olen oppinut, että avain on käyttää märkää hiekkaa paremman rakenteen saavuttamiseksi. Tuossa on järkeä. Märkä hiekka pitää paljon paremmin kasassa kuin kuiva hiekka. Täsmälleen. Myös hiekan tiivis pakkaaminen auttaa pysymään kunnossa. Muistan sen ensi kerralla. Entä sen koristelu? Simpukat ja merilevät voivat lisätä hiekkalinaasi mukavasti. Tuo kuulostaa luovalta. Rakastan sitä, kuinka voimme tehdä linnoistamme ainutlaatuisia. Oppitunti 13. Joogarutiini. Olen hiljattain alkanut sisällyttää joogan rutiiniini. Se on upeaa. Kuinka usein harjoittelet joogaa viikossa? Pyrin 3 joogakertaan viikossa tasapainon ja joustavuuden ylläpitämiseksi. Se on hieno tavoite. Noudatatko jotain tiettyä joogatyyliä? Nautin hatha-joogasta, sen keskittymisestä hengitykseen ja linjaamiseen. Hatha on ihana aloittelijoille, se todella auttaa mindfulnessissa. Kyllä, tunnen oloni keskittyneemmäksi ja rennommaksi jokaisen istunnon jälkeen. Siinä joogan kauneus. Se ei vahvista vain kehoa, vaan myös mieltä. Täsmälleen. Kannustan kaikkia kokeilemaan sitä ainakin kerran. Oppitunti 14. Yhteinen ymmärtäminen. Olen todella iloinen, että olemme samoilla linjoilla tämän projektin suhteen. Kyllä, on tärkeää, että meillä on yhteisiä tavoitteita eteenpäin. Ehdottomasti.
Yhteistyö tekee koko prosessista sujuvamman ja miellyttävämmän. En voi olla enempää samaa mieltä. Kun molemmat osapuolet ovat linjassa, luovuus kukoistaa. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka synergia voi johtaa fantastisiin tuloksiin. Niin totta. Oletko miettinyt, kuinka voimme toteuttaa ideoitamme? Kyllä, uskon, että aivoriihen aloittaminen olisi hyödyllistä. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Olen innoissani nähdessäni, mihin se meidät vie. Minä myös. Yhdessä voimme saavuttaa suuria asioita ja tehdä todellisia vaikutuksia. Oppitunti 15. Tutki yhdessä. Kävin äskettäin seikkailussa kaveriporukan kanssa. Se kuulostaa jännittävältä. Minne te kaikki menitte? Tutustuimme kansallispuistoon ja oli hauskaa löytää uusia polkuja. Lyön vetoa. Luonnon tutkimisessa ystävien kanssa on jotain erityistä. Kyllä, näiden kokemusten jakaminen tekee niistä vieläkin mieleenpainuvampia. Ehdottomasti. Kokeilitko kaikki aktiviteetteja ollessasi siellä? Kävimme patikoimassa ja jopa piknikillä kauniin järven rannalla. Kuulostaa idylliseltä. Luonnolla on tapa tuoda ihmisiä lähemmäksi toisiaan. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon iloa voi saada näin yksinkertaisista toiminnoista. Oppitunti 16. Kieli yliopistossa. Yliopistossa käyminen voi olla melkoinen kokemus, varsinkin kielen suhteen. Kyllä, olen kuullut, että ranska on monien oppilaitosten virallinen opetuskieli. Se on oikein. Kuitenkin myös englantia käytetään laajalti, mikä helpottaa sitä monille. On mielenkiintoista, kuinka kieli voi muokata yliopistokokemusta. Täysin. Kaksikielisyys voi avata opiskelijoille monia mahdollisuuksia. Olen samaa mieltä. Se auttaa ymmärtämään koulutuksen eri näkökulmia. Lisäksi se parantaa viestintätaitoja, jotka ovat elintärkeitä nykymaailmassa. Täsmälleen. Luuletko, että useiden kielten oppiminen on välttämätöntä menestyksen kannalta? Kyllä, uskon, että se auttaa yksilöitä menestymään globalisoituneessa ympäristössä. Oppitunti 17. Kodin aarteet. Rakastan erilaisten aarteiden tutkimista kotiani sisustaessani. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka tuolit, lamput ja kodinkoneet voivat muuttaa tilaa. Täysin. Jokainen kappale kertoo tarinan ja lisää luonnetta ympäristöösi. Kyllä, äläkä unohda kirjoja ja levyjä, ne tuovat persoonallisuutta huoneeseen. Täsmälleen. Pidän aina suosikkikirjojeni esittelystä näkyvästi hyllyillä. Se on hieno idea. Se kutsuu keskusteluun ja kuvastaa kiinnostuksen kohteitasi. Rakastan myös maalauksia luomaan elävää tunnelmaa. Kyllä, taiteella on tapa saada tila tuntumaan elävämmältä ja kutsuvammalta. Entä vaatteet? Mielestäni ne voivat myös parantaa yleistä sisustusta. Oppitunti 18. Kiehtova 1920-luku. 1920-luku oli niin kiehtovaa aikaa historiassa, täynnä käänteitä. Olen samaa mieltä. Se oli merkittävien kulttuuristen ja sosiaalisten muutosten aikakautta. Kyllä, sen ajan muoti ja musiikki ovat erityisen kiehtovia.
Ehdottomasti. Jazzmusiikki syntyi ja siitä tuli kyseisen vuosikymmenen määrittelevä genre. Ja älkäämme unohtako flapperkulttuurin nousua, se oli vallankumouksellinen. Täysin. Naiset alkoivat ilmaista itseään vapaammin tuona aikana. On mielenkiintoista, kuinka yhteiskunnallisia normeja haastattiin niin rohkeasti. Kyllä. 1920-luku loi todella näyttämön tuleville sukupolville. Kuka on suosikkihistoriallinen henkilösi tuolta ajalta? Oppitunti 19. Kuvioiden muuttaminen. On mielenkiintoista, kuinka suhteita koskevat yhteiskunnalliset normit voivat muuttua ajan myötä. Kyllä, historiallisesti tiettyjä käyttäytymismalleja pidettiin melko siveettöminä. Täsmälleen. Tämä kaava on kuitenkin hieman kääntynyt viime vuosina. On mielenkiintoista nähdä, kuinka asenteet ihmissuhteita kohtaan kehittyvät. Kyllä, ihmiset ovat yhä avoimempia rakkauden ja läheisyyden suhteen. Se on totta. Viestintä ja ymmärrys ovat tärkeitä. Uskon, että tämä muutos heijastaa myös laajempia muutoksia yhteiskunnassa. Täysin. Näistä aiheista on tärkeää keskustella. Kyllä, tällaisista aiheista keskusteleminen voi auttaa murtamaan esteitä. Oppitunti 20. Aamiaisen mukavuus. Olin iloisesti yllättynyt huomatessani, että aamiainen sisältyy huoneen hintaan. Se on erittäin kätevää. Se tekee oleskelusta entistä nautinnollisempaa. Kyllä, päivän aloittaminen hyvällä aamiaisella voi antaa positiivisen sävyn. Olen samaa mieltä. Onko aamiaismenulla tiettyjä kohteita? Ne tarjoavat erilaisia, kuten hedelmiä, leivonnaisia ja lämpimiä ruokia. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan runsasta aamiaista, joka piristää päivääni. Täysin. Se on loistava tapa aloittaa aamuaktiviteetit. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. On aina mukavaa, että on vaihtoehtoja. Kyllä, ja aamiaisen jakaminen ystävien kanssa tekee siitä vielä paremman. Oppitunti 20. Luonnon arvostaminen. Käytän aina jonkin aikaa arvostaakseni ympäröivän luonnon kauneutta. Sama täällä. Se on kuin tuulahdus raitista ilmaa, joka nuorentaa sielua. Täsmälleen. Pelkästään ulkona oleminen voi kohottaa mieltäni ja puhdistaa mieleni. Kyllä, ja huomaan, että se auttaa minua pohtimaan ajatuksiani selkeämmin. Luonnolla on tapa laittaa kaikki perspektiiviin, eikö niin? Täysin. Rakastan sitä, että jokainen vuodenaika tuo oman ainutlaatuisen viehätyksensä. Oikein. Syksyn eloisat värit ovat erityisen upeita. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on täydellinen aika myös valokuvaamiseen. Kyllä, näiden hetkien vangitseminen tekee niistä vieläkin erikoisempia. Oppitunti 22. Saavutusten juhliminen. Valtava yleisö saapui katsomaan häntä seuraavana päivänä tapahtuman jälkeen. Se kuulostaa uskomattomalta. Tuntui varmasti uskomattomalta saada tällainen tuki. Kyllä, ja 2 päivää myöhemmin hänen kunniakseen järjestettiin paraati kaduilla. Vau! Paraati on loistava tapa juhlia saavutuksia. Se todella on. Tunnelman on täytynyt olla jännityksestä sähköinen.
Voin vain kuvitella sen ilon hänen kasvoillaan näin suuren juhlan aikana. Kyllä, se on hetki, jota hän vaalii ikuisesti fanien ympäröimänä. On innostavaa nähdä, kuinka kova työ voi johtaa tällaiseen tunnustukseen. Ehdottomasti. Tällaiset tapahtumat motivoivat muita toteuttamaan unelmiaan. Oppitunti 23. Tavoitteiden asettaminen. Aluksi on hyvä tavoite asettaa viikko keskittyä henkilökohtaiseen kasvuun. Olen samaa mieltä. On tärkeää omistaa aikaa itsensä kehittämiseen. Tarjoavatko he ryhmätunteja motivoimiseksi kyseisen viikon aikana? Kyllä, ryhmäistunnot voivat tarjota rohkaisua ja vastuullisuutta. Se on upeaa. Kokemusten jakaminen helpottaa usein matkaa. Täysin. Se luo toveruuden tunteen osallistujien keskuudessa. Lisäksi muilta oppiminen voi herättää uusia ideoita ja näkökulmia. Kyllä, on hienoa, kuinka yhteistyö voi edistää henkilökohtaista kasvua. Olen innoissani nähdessäni, mitä oivalluksia voimme saada näistä istunnoista. Oppitunti 24. Pidä sinut ajan tasalla. Jos löydämme jotain tietoa, ilmoitamme tietysti sinulle mahdollisimman pian. Se on lohduttavaa. On tärkeää pysyä ajan tasalla oleellisista uutisista. Kyllä, varsinkin kun on kyse päätöksistä, jotka vaikuttavat meihin kaikkiin. Olen samaa mieltä. Selkeä viestintä auttaa kaikkia tuntemaan olonsa mukaansa. Täsmälleen. Se on elintärkeää luottamuksen ja avoimuuden rakentamiseksi kaikissa tilanteissa. Ja kun tiedämme, että saamme tiedon, voimme suunnitella sen mukaisesti. Kyllä, se antaa meille mahdollisuuden tehdä päätöksiä uusimpien päivitysten perusteella. Arvostan sitä. Se edistää yhteistyöympäristöä. Ehdottomasti. Yhdessä tekeminen parantaa kykyämme selviytyä haasteista. Oppitunti 25. Unelmakohteet. Nämä kohteet ovat todella hyvä pakopaikka arjesta. Se todella on. Luonnon kauneus voi olla niin virkistävää. Ehkä jonain päivänä voimme muuttaa unelmamme vierailla heidän luonaan. Rakastaisin sitä. Yhdessä matkan suunnittelu voi olla seikkailu. Kyllä, uusiin paikkoihin tutustuminen luo unohtumattomia muistoja. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka matkustaminen voi laajentaa näköalojamme. Lisäksi paikallisen keittiön kokeileminen lisää nautintoa. Kyllä, ruoka on valtava osa uuden kulttuurin kokemista. Voin jo kuvitella, kuinka hauskaa meillä olisi tutkia ja maistaa. Oppitunti 26. Perheobligaatiot. Siskoni ja minä olemme aina olleet hyvin läheisiä perheenä. Se on ihanaa. Vahva perheside on erittäin tärkeä. Kyllä, jaamme paljon kokemuksia ja tuemme toisiamme läpi elämän. On hienoa, että sinulla on joku, joka ymmärtää sinua niin hyvin. Täysin. Vietämme usein aikaa yhdessä tehden hauskaa toimintaa. Se kuulostaa upealta. Mitä pidät eniten yhdessä tekemisestä? Tykkäämme käydä elokuvissa tai kokeilla uusia ravintoloita. Nämä ovat mahtavia tapoja luoda kestäviä muistoja. Kyllä, ja meillä on myös perhepeli-iltoja, jotka ovat aina täynnä naurua. Oppitunti 27.
perheen tuki. Hän vie minut areenalle luistelemaan, ja se on aina niin hienoa aikaa. Se kuulostaa hauskalta. Luistelu on loistava tapa pitää yhteyttä perheeseen. Kyllä, hän auttaa myös siskoani tämän esseissä ja tehtävissä. On hienoa, että sinulla on joku, joka tukee akateemisia pyrkimyksiäsi. Hän tekee oppimisesta nautinnollista, mikä on todella tärkeää. Täysin. Rohkaisemalla voi olla suuri ero motivaatiossa. Lisäksi hän saa meidät aina nauramaan, mikä keventää tunnelmaa. Se on välttämätöntä. Nauru lähentää perheitä. Arvostan niitä hetkiä, ne luovat lämpimän perheympäristön. Oppitunti 28. Älykkäitä matkailuvinkkejä. Tämä on fiksu idea muistaa poistaa kaikki vyöt tai takit ennen turvatoimien suorittamista. Kyllä, se nopeuttaa prosessia ja helpottaa asioita kaikille. Täsmälleen. Matkalla on aina parasta valmistautua. Olen samaa mieltä. Pienet asiat voivat tehdä suuren eron lentoasemakokemuksessa. Lisäksi se vähentää mahdollisuuksia unohtaa esineitä turvalokeroon. Täysin. Järjestyksen ylläpitäminen on tärkeää matkan aikana. Ja sen avulla voimme keskittyä nauttimaan matkastamme stressaamisen sijaan. Kyllä, matkasta nauttiminen on perimmäinen tavoite. En malta odottaa seuraavaa yhteistä seikkailuamme. Oppitunti 29. Turvallisuus ennen kaikkea. Entä turvallisuushuolit, kun olemme tutkimassa? On aina viisasta pysyä hyvin valaistuilla alueilla ja luottaa vaistoihisi. Täysin. On tärkeää olla tietoinen ympäristöstäsi. Kyllä, ja on tärkeää tehdä suunnitelma hätätilanteita varten. Oikein. Hätäyhteystietojen pitäminen käsillä voi tarjota mielenrauhaa. Olen samaa mieltä. On parempi valmistautua kuin katua myöhemmin. Lisäksi ryhmissä matkustaminen lisää turvallisuutta. Kyllä, numeroissa on voimaa, varsinkin tuntemattomissa paikoissa. Olen iloinen, että keskustelemme tästä, se on välttämätöntä hauskalle matkalle. Oppitunti 30. Pitkät kävelyt ja taide. Teen usein pitkiä kävelylenkkejä luonnossa, ne ovat niin virkistäviä ja rauhallisia. Se kuulostaa ihanalta. Käytätkö koskaan aikaa maalaamiseen näiden kävelyjen aikana? Toivon, että voisin. Ihailen niitä, jotka osaavat maalata akryylillä tai vesiväreillä. Molemmilla medioilla on ainutlaatuinen viehätyksensä ja kauneutensa. Kyllä, olen nähnyt uskomattomia vesiväreillä luotuja maisemia. Ne vangitsevat luonnon olemuksen kauniisti. Voin kuvitella, kuinka rentouttavaa on maalata ulkona. Täysin. Se on loistava tapa olla yhteydessä ympäristöösi. Ehkä minun pitäisi joskus kokeilla maalausta, kuulostaa tyydyttävältä harrastukselta. Oppitunti 31. Viihtyisä olohuone. Aloitetaan olohuoneesta, tarvitsemme viihtyisän sohvan, jotta se olisi kutsuva. Täysin. Mukava sohva voi todella luoda tunnelman rentoutumiselle. Ja me tarvitsemme ehdottomasti sohvapöydän täydentämään sitä, eikö niin? Kyllä, sohvapoita on välttämätön juomien ja välipalojen säilyttämiseen rentoutuessamme. Täsmälleen.
Se on myös loistava paikka esitellä joitain koristeesineitä. Rakastan ajatusta lisätä joitain kasveja tuomaan elämään tilaan. Se kuulostaa upealta. Vihreys voi todella parantaa tunnelmaa. Lisäksi meidän tulisi harkita valaistusta. Pehmeät valot voivat luoda kodikkaan tunnelman. Kyllä, lämmin valaistus tekee olohuoneesta entistä viihtyisämmän. Oppitunti 32. Kotikuntosalin edut. Kotikuntosalin perustaminen voi olla joskus vaivalloista, etkö usko? Täsmälleen. Mutta kun se on tehty, se on uskomattoman kätevä päivittäiseen harjoitteluun. Kyllä, kotikuntosali tarkoittaa, että voin harjoitella milloin haluan ilman työmatkaa. Se on valtava etu. Se säästää aikaa ja tekee kunnossa pysymisestä helpompaa. Täysin. Lisäksi voin valita tarpeisiini parhaiten sopivat laitteet. Kyllä, ja se mahdollistaa enemmän joustavuutta harjoitusrutiinissani. On myös mukavaa olla omassa yksityisyydessä treenatessa kotona. Ehdottomasti. Omassa tilassa treenaamisessa on jotain vapauttavaa. Olen innoissani aloittaessani täydellisen kotikuntosalini luomisen. Oppitunti 33. Pysy lujasti. En halua olla osa vallankumoustasi, pidän parempana omaa polkuani. Se on reilua. Jokaisella on oikeus valita elämänsä suunta. Täsmälleen. Viimeinkin tiedät ylivoimaisella varmuudella, että vain yhdellä asialla on merkitystä. Ja se on pysymistä uskollisena itsellesi ja uskollesi. Kyllä, on tärkeää noudattaa omia vakaumuksiasi joukosta riippumatta. Täysin. Aitous johtaa täyteläisempään elämään. Uskon, että yksilöllisyyden hyväksyminen on ratkaisevan tärkeää nykymaailmassa. Ehdottomasti. Se antaa ihmisille mahdollisuuden ilmaista itseään täysin. Olen iloinen, että voimme keskustella näin merkityksellisistä aiheista avoimesti. Oppitunti 34. Tapahtumasuunnittelu. Keskustelimme tapahtumasta perjantaina, ja mielestäni olemme valmiita siirtymään eteenpäin. Kyllä, kaikki on tehty. Olen valmistellut joitain materiaaleja, joita tarvitsemme. Se on upeaa. Olen iloinen, että kaikki sujuu sujuvasti. Täysin. Selkeä suunnitelma tekee toteutuksesta paljon helpompaa. Kyllä, ja uskon, että se auttaa meitä pysymään järjestyksessä koko prosessin ajan. Täsmälleen. Lisäksi se varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla. Odotan innolla, kuinka ponnistelumme tuottaa tulosta tapahtuman aikana. Minä myös. On aina hienoa nähdä suunnittelun muuttuvan teoiksi. Jatketaan vauhtia ja viimeistellään viimeiset yksityiskohdat. Oppitunti 35. Päivämatkan jännitys. Kuulostaa jännittävältä. Entä matkasuunnitelmamme toinen päivä? Toinen päivä on suunniteltu päiväretkelle maaseudulle. Se kuulostaa upealta. Rakastan uusien maisemien tutkimista. Kyllä, se on loistava pakopaikka kaupungin hälinästä. Täsmälleen. Ajan viettäminen luonnossa voi olla niin virkistävää. Lisäksi voimme pakata piknikille nautittavaksi ollessamme siellä. Rakastan piknikkejä. Ne lisäävät hauskan ja rentouttavan elementin mihin tahansa matkaan. Täysin. Meidän pitäisi myös tuoda pelejä ulkona pelattavaksi.
Hieno idea. Se tekee päivästämme vieläkin nautinnollisemman.